Arvoisa kunniapuheenjohtaja, hyvä kokoomusväki. Jos aina olisi tehty vain sitä, mikä on mahdollista, aika moni menestystarina olisi jäänyt saavuttamatta. Berliinin muuri ei kaatunut komiteoihin, vaan sellaisiin ihmisiin kuin Stasin virkamies Harald Jäger. Marraskuisena iltana 1989 Bornholmer Straßelle rajanylityspaikan eteen oli kokoontunut tuhansia ihmisiä. Ja vastoin määräyksiä Jäger avasi portit. Kokoomuksen vuoden 1951 periaateohjelmassa sanotaan esimerkiksi näin. On luovuttava harhauskosta valtion kaikkivoipaisuuteen taloudellisella saralla. Valtiovallan toimesta tapahtuva, yksityiskohtiin menevä elinkeinoelämän suunnittelu ja sen johto ei vastaa tehokkuudessa ja asiantuntemuksessa omavastuisten yrittäjien panosta. Valitettavasti viime vuosien politiikkaa ei tunnista näistä ajatuksista, vaikka kokoomus on ollut lähes 10 vuotta hallituksessa. Olemme pitkään antaneet käytännön tarpeiden ohjata politiikkaamme. Olemme kuin hyväpalkkainen siivooja, joka lakaisee lattialta muiden jälkiä. Näpertelemme yksityiskohtia, vaikka politiikan tulisi keskittyä hyvinvoinnin puitteiden luomiseen ja jättää arkiset valinnat ihmisille. Kuuntelen huolissani ajatuksia siitä, että kokoomuksen olisi kuljettava yhä kauemmas näistä periaatteista. Politiikka on käytännön johtamista, mutta siinä käytäntö ei saa johtaa päämäärää. Johtaja voi delegoida lähes kaiken mahdollisen, mutta ei lopullista vastuuta. Pikemmin kuin valmiita kompromisseja, mielestäni kokoomus kaipaa investointia tulevaan. Jos kokoomuslaisiin periaatteisiin nojaaminen edellyttää hallittua riskinottoa, olen siihen valmis. Hyvät ystävät, investointi tarkoittaa sitä, että rakennetaan silta sen sijaan, että kahlataan joessa, jossa virta vie helposti mukanaan silloinkin, kun kahlaajia on useita. Sillan rakentamiseen kuluu työtä, aikaa ja pääomia, mutta sinä päivänä, kun se on rakennettu, kaikki ihmiset pääsevät vaivatta minkä tahansa esteen yli. Tuoreista asennetutkimuksista selviää, että suomalaiset ovat itse asiassa kokoomuslaisempia kuin me olemme ehkä viime vuosina uskaltaneet olla. Puolueen ei siksi pidä mennä valtavirran keskelle pitämään ihmisiä kiinni ja paikoillaan, vaikka he tosiasiassa kurottavat sinne sillalle, jonne me voisimme heitä auttaa. Kokoomus on sitä varten, että autamme ihmisiä pääsemään heidän päämääriinsä. Kokoomuksen on oltava rohkea. Jos me emme rakenna sitä siltaa, niin kuka sen tekee? Politiikassa vaalit ovat vain välivoitto,
ja välttämätön ensiaskel sille, että aletaan saada aikaan. Vasta politiikan toimeenpano on todellinen voitto. Vaalit voidaan voittaa mielikuvilla, mutta vaikutusvaltaan noustaan siirtämällä peli lähemmäs maalia. Peli ei siirry minnekään, jos tanssahdellaan varovaisesti keskiviivan ympärillä. Siellä, missä muitakin varovaisia on jo ruuhkaksi asti. Hyvät ystävät, puoluetta ei johdeta pelolla, ei omalla eikä toisten. Keskikentältä käsin ei tehdä maaleja. Johtaja on henkilö, jota ihmiset päätyvät seuraamaan, vaikkei olisi pakko. Ihmiset, me kokoomuslaiset, hitsaannumme yhteen vaan yhteisen päämäärän edessä. Sillä suuret ovat suuria siksi, että muut päätyvät heitä seuraamaan. Politiikkaan ja sen liepeille on pesiytynyt käytäntö, joka keskittyy vain vaalien voittamiseen. Siinä tavassa politiikka on loputonta peliä, jossa ensin jaetaan makkaroita, sitten jaetaan jakkaroita ja 4 vuoden päästä ollaan valmiita tekemään kaikki sama uudelleen. Siinä on omat hauskuutensa, mutta tuon asian vuoksi itse asiassa aika monelle kansalaiselle politiikka näyttäytyy tällä hetkellä aika vieraalta, jopa ylimieliseltä. Kun työttömyys sattuu omaan lähipiiriin, kun pientä kauppaa ei yksinkertaisesti saa kannattamaan. Silloin ihminen ei halua kuunnella mainospuheita, eikä hänellä ole aikaa odottaa uusia vaaleja. Seuraavan 10 vuoden ajan meitä haastetaan erittäin lujaa. Joudumme tekemään ratkaisuja yhä kireämmässä aikataulussa. Se edellyttää ketteryyttä. Murrosjohtamisessa on yllättävän paljon kiinni toimeenpanosta. Tilanteet ympärillä muuttuvat. Kaikkeen ei voikaan olla valmista karttaa. Silloin päämäärän on loistettava kirkkaana kuin pohjan tähti. Ja silloin ihmisten merkitys korostuu. Silloin ihmisillä pitää olla vastuuta ja vielä vähän enemmän vastuuta. Ja sehän sopii meille kokoomuslaisille oikein hyvin. Mielestäni kokoomuksen keskeiset periaatteet on kuvattu mieleenpainuvimmin vuoden 1951 ja 70 periaateohjelmissa. Itse asiassa niiden asioiden vuoksi liityin itse kokoomukseen reilu 16 vuotta sitten. Ei politiikan tarvitse olla monimutkaista. Tekstit ovat vuosikymmenten takaa, mutta niissä mielestäni itse asiassa tiivistyy jopa nykyistä ohjelmaamme paremmin se, mistä kokoomuslaisuudessa on kyse. Vapaus ja vastuu tasapainossa. Hyvät ystävät, näiden asioiden eteen, näiden arvojen eteen olen valmis tekemään töitä. Tulen politiikan ulkopuolelta, mutta olen 5. polven kokoomuslainen. Tuomas Sorsa, isoäitini ehkä tärkein esikuvani, kokoomuslainen hänkin, pyöritti 60-luvulla Kotkan Karhulassa ruokabaaria.
Hän piti meitä lapsia sylissä ja hän leipoi maailman parasta rieskaa. Piti kaikista huolta, mutta ennen kaikkea hänellä oli aina pilke silmäkulmassaan. Lämmin sydän, auttavat kädet. Hänkin mies paikallaan. Moni on pitänyt minua kuivakkana ekonomistina, joka nukkuu yönsä pakkasessa. Asiat ovat usein sitä, miltä ne näyttävät. Olen tässä matkan varrella tullut tutuksi monen teistä kanssa. Ystäväni sanovat, että olen ehkä pikemmin keksijäluontoinen maailmanparantaja. Semmoinen ihminen, joka ihan vilpittömästi uskoo, että jokaiseen ongelmaan on olemassa ratkaisu. Meidän kokoomuksessa meidän pitää puhutella mahdollisimman monenlaisia ihmisiä. Ei pelkästään heitä, jotka haluavat lähteä politiikkaan vaikuttamaan. Kokoomuksessa on uskottava osaamiseen, ei istumalihaksiin, ja kunnioitettava erilaisia elämänpolkuja. Keskustalta tämä on onnistunut. Moni on viisastellut, ettei Sipilä osaa johtaa, kun tulee politiikan ulkopuolelta. Mutta niin vain puolue niittää tuloksia hallituksessa ja kannatus on korkealla. Lopulta vain näillä kahdella asialla on merkitystä. Politiikan ja ihmisen välisen rajapinnan pitää olla laajempi kuin pelkästään torikoju vaalien alla. Olemme siirtyneet suoran vaikuttamisen aikakaudelle. Kokoomuksen pitää olla edistämässä tuota runsautta. Tarvitsemme virtaa politiikkaan ja sieltä ulos. Pitkät vuodet pelkässä politiikassa tai järjestötoiminnassa ilman hetkenkään tulosvastuuta voivat erkaannuttaa kenet tahansa arjesta. Politiikan keskiössä ollaan aina vain lainassa. Olen asunut 4 eri maassa, pienissä ja suurissa kaupungeissa. Olen viettänyt lapsena suuren osan ajastani maalla. Olen työskennellyt erikokoisissa yrityksissä 3. sektorilla ja viime vuosina eduskunnassa. Olen kantanut vastuuta jo varhain ja voin vakuuttaa, että harva asia maailmassa pitää hereillä niin tehokkaasti kuin pienen firman tyhjä kassa. En silti väitä, että olisin ihmisten arjen asiantuntija. Päinvastoin koen, että olen nähnyt elämää tarpeeksi ymmärtääkseni, ettei kukaan voi tietää toisen ihmisen puolesta, minkälaista hänen arkensa on. Päinvastoin meille kokoomuslaisille tulee aika luontevasti semmoinen ohjenuora, että politiikassamme ihmisten tulisi antaa elää elämäänsä siten kuin he itse haluavat, ilman että samalla rajoittavat muiden vastaavaa oikeutta. Sellaista kuin tavallinen ihminen ei minun mielestäni ole olemassakaan. Tämän oivalluksen pohjalta olen rakentanut politiikkaani. Emme ole järjestelmän muurahaisia, joiden elämää pitää normittaa moottorisaha-ajokorteilla tai turhilla viljelysuunnitelmilla ja joiden puolesta valtio tietää aina paremmin, mihin ne ansiot sijoitetaan. Jokainen ihminen tietää ensisijaisesti paremmin nämä asiat omalta kohdaltaan.
Hän ei kaipaa muuta kuin tilaa ympärilleen tehdä ja toimia itsensä ja läheistensä hyväksi. Jos ihminen itse kokee, ettei hän tuota vastuuta pysty kantamaan, niin silloin me autamme. Ja silloin me totisesti autamme. Hyvinvointivaltio on sitä varten, että autamme ihmisiä, emme yrityksiä tai eturyhmiä. Toisin kuin nykyisin, minä koen, että hyvinvointivaltion tulee tulevaisuudessa sallia sekä onnistuminen että epäonnistuminen. Jos joku on toista mieltä, hyväksyn sen. Jos jollain on parempi argumentti, olen valmis muuttamaan mieleni. Jos hän haluaa puolueelle toisen puheenjohtajan kuin minut, kunnioitan sitä päätöstä. Olen kertonut laajasti ajatuksistani. Kokoomuslainen visio 2030 tuntuu yhdistävän meitä suomalaisia. Lukuisat ihmiset ovat viimeisten 2 viikon aikana lähestyneet minua sähköpostitse sosiaalisessa mediassa ja kertoneet siirtyvänsä Lepomäen kokoomuksen kannattajiksi tai jäseniksi. Hyvät ystävät, olen tarjoutunut hallitun riskinoton vaihtoehdoksi. Olen investointi, jollaisen koen kokoomuksen ja Suomen tarvitsevan, mieluummin nyt kuin tuonnempana. Tämän sanominen on ehkä eksoottista maassa, joka varmasti karttaa riskiä eniten koko maailmassa. Ymmärrän hyvin, jos te kaikki ette vielä silloin, kun asetuin ehdoille, olleet valmiita sitä riskiä kantamaan. Se ei ole riskinottoa, jos valitsee kerta toisensa jälkeen saman vaihtoehdon ja odottaa eri lopputulosta. Se on toiveajattelua. Kampanja on takana. Kannatukseni on ollut voimakkaan nousujohteinen. Kiitos siitä kaikille. Ja palaute on ollut erittäin runsasta niin meiltä kaikilta kokoomuslaisilta kuin myös puolueen ulkopuolelta. Toivon, että valitsette tänään tuon nosteen. Olen varautunut voittamaan vaaliväittelyt myös muiden puolueiden edustajien kanssa. Minulla saattaa olla aikaa odottaa, jos luoja suo. Minulla saattaa olla myös vaihtoehtoja, mutta Suomella ei niitä ole. Visiotani ja tinkimättömyyttäni on kritisoitu, mutta mielestäni ne ovat välttämättömyyksiä politiikan toimijalle. Aikani ei ole myöhemmin, vaan se on nyt. Ja lupaan olla luottamuksenne arvoinen. Joutokäyntivuosien aikakausi saa nyt päättyä. Tulevaisuuden osalta meillä on itse asiassa kaikki syy olla optimistisia. Teknologia tulee ratkaisemaan suuren osan niistä ongelmista, joita emme osaa tällä hetkellä edes kuvitella. Se tietää harvaan asutulle maalle ja koulutetulle kansalle sellaisia vaihtoehtoja, jotka tulevat viemään Suomen uuteen kukoistukseen ja tuovat semmoista sisältöä ihmisten elämään, josta muualla maailmalla voidaan vain unelmoida. Me voimme yhdistää korkean elämänlaadun ja huippuosaamisen.
Kaikki kulutusvalinnat tulevat muuttumaan yhä yksilöllisemmiksi. Se pätee myös liikkumiseen ja liikuttamiseen. Yhden koon ratkaisut eivät kokoomuslaisessa tulevaisuuden maailmassa vie perille. Hallinnon pitää antaa tilaa. Emme tarvitse poliitikkoja sinne, missä järjestämisvastuussa voisivat ja haluaisivat olla ihmiset itse. Kokoomuksen on kannettava kokoansa suurempi vastuu siitä, että Suomi pysyy notkeasti kehityksessä mukana. Entä me ihmiset, miten meille käy? Meille käy hyvin. Lainaan Eeva Kilpeä. Minä pidän ihmisistä, joilla on avoin mieli. Ihmisistä, jotka pystyvät sanomaan, ai, niinkö? En tiennytkään. Tuota en ole tullut ajatelleeksi. Avoin mieli on enemmän kuin viisaus, enemmän kuin oikeassa oleminen, enemmän kuin johan minä sanoin tai minä tiesin sen jo vuonna. Hyvät ystävät, tulevaisuus on edessämme. Nyt tuntuu kuin olemme runsaan seisovan pöydän äärellä, mutta poimimme sieltä vain lihapullia. Ja sitten olemme kiukkuisia, kun ne eivät maistu samalta kuin lapsuudessa. Suomen ei tule tavoitella perässä hiihdon maailmanmestaruutta, vaan pyrkiä uudelleen edelläkävijäksi. Mutta se edellyttää sitä, että me kokoomuslaiset kuljemme nokassa ja valaisemme ladun. Muut eivät tule tätä peliä ratkaisemaan. Meidän on se tehtävä. Ja isänmaan vuoksi toivoisin teidän, arvon kokoomuslaiset, valitsevan sydämellänne ja valitsevan rohkeuden. Olen mieluummin päivän leijonana kuin 1000 päivää lampaana. Minun visioni on kirkas, hyvät ystävät. Suomi on joka päivä tuhansien vaihtoehtojen maa. Johanna Ikola, myös mies paikallaan Lapualta, pitää lyhyen kannatuspuheenvuoron. Kunniapuheenjohtaja.